Lipsastia, ei vasta mitään olkaa Onko täällä Suomen kovimmat pillurallayat? No niin, hyvät katsojat, taustalla hurisee jos jonkinlaista menopeliä. Ja kyse on sellaista seikasta, että Riihimäki on saanut kyseenalaisen kunnian näytellä päänäyttämönä Suomen suurimmassa pillurallissa. Eli Muun TV ja Extreme Dudesonitten yhteistyönä on toteutettu tämmöinen Suomen suurin pilluralliajelu Riihimäelle. Riihimäen raviradalle on kokoontunut noin reilu 50 autokuskia, joiden pilluralliautot varustetaan Extreme Dudesonit tarroilla ja sen jälkeen vedetään vähän tuommoista autovetokilpailua, soitetaan subbareita ja luukutetaan autoja ja sitten lähdetään vielä Riihimäen keskustaan kiertää. Eli tällaista tapahtumaa ei ole käsittääkseni Suomessa aikaisemmin oikein organisoitu ja nyt se toimii Dudesonitten vetämänä. Me käydään tsekkaamaan vähän minkälaisia autoja täällä on, mistä päin porukkaa on tullut ja kuinka paljon sitä volaa oikein noista menopeleistä lähtee. Kuten todettiin, kuskeja on monesta suunnasta tänne tullut ja Juhani Nieminen seurueineen saapunut Kangasalalta. Minkälainen peli sulla tässä taustalla oikein on? Tää on niin kova rassi, että siis yksinkertainen sana, että Siberia odottaa. Että... Mistäs löytyy puhemies tälle autolle? Onko se etupenkillä? No niin, mistäs moinen nimi? Ruoska 3. Onko 2 jo ajettu tätä ennen niin kuin loppuun? Viime kesänä oli Ruoska 2 ja sitä edellisenä Ruoska 1. Onko sulla samaa mallia ja merkkiä kaikki? Ei, 2 edellistä oli eskortteja. Mites, onko tää tämmössä vakioautossa käytössä, että onko tää niinku joka viikonloppuinen menopeli sit, millä liikutaan, vai löytyykö kotoa muutakin? Saatiin valmiiksi tää, niin kyllä me täällä joka viikko yritetään ajaa hirveästi. Te ootte siis tehnyt jotain töitä tänne eteen, mä en nyt ihan usko sitä. Mites tuo pilluralli Vantaalla päin, mikä siellä on paras semmonen etappi, mitä kannattaa aina ajella? Ruskea sanaselillä kaikki pellet yleensä. Se on niin lyhyt reitti, se on mun mielestä aika huono. Vähän pitempi saisi olla. Pilluralli ajaminen on aika miehistä puuhaa yleensä, mutta meiltä löytyy täältä punaisesta söpöstä autosta pari tyttöä. Mikäs tytöt toi tänne Riihimäellä ajelemaan rinksaa? No, ehkä joku hulluus. On niinku Dudesonin tyyppinen hulluus. Joo, vähän niinku sellainen. Kuuluuko tää pilluralli ajaminen teidän ihan vakkariharrastuksia tai ajelette sitten yleensä niinku noin normaalioloissa, vai onko tää vähän semmonen erikoisjuttu? Kyllä tää kuuluu meidän juttuun, niinku ei me muuten täällä oltais. Äiti, mä oon telkkarissa ja Jarno, mä oon vielä hengissä. Aika suuri osa autoista vähän niinku vanhemman mallisia, mutta löytyy myös ihan tuliterää tavaraa. Tässä viime vuoden Toyota, eiks vaan? No jos sanotaan tälleen näin tästä aika karkeasti voisi ajatella, niin tää edustaa sitä, mitä meillä on pääkaupungissa ja noissa muissa isommissa kaupungeissa, keskustoissa. Uudempia autoja sitä laitetaan. Sitten täällä on tätä maaseututulittavaakin löytyy täältä. Tää on se sitten niinku, täällä on kaikki laidasta laitaa. Että... No niin, ennen kuin lähdetään teeppaamaan, katsotaan tämä malli. Esimerkki pannaan hirmu uuteen kuosiin. Taustalla meillä on mennyt subbareitten soittoskaba. Kuten näkyy, autot on vähän uudempia kuin noi muutamat muut pilluralliautot ja varmaan noin sisältä löytyvät poppivehkeet sen mukaisia. Desibelejä ei pystytä teitä kertomaan, mutta mennään kuuntelemaan vähän lähemmin. Aloitetaan kilpailu. Kaikki voi siirtyä sieltä ja tänne päin, haluaa tulla kuuntelemaan tätä kisaa, vaikka kyllä se sinnekin kuuluu. Mitä yleisö? Kilpailussa Oppella mukana. Mitäs tuolta Oppelin sisältä löytyy ja takapaksista? No, takapaksi näkyy tossa, menkää kuvaan. Eestä löytyy vaan SPL erillissarja, onko se 6,5 tuumainen. Ei oikeastaan muuta, Sonin soitin. Takapaksiin voitte mennä kattoo. Mennäs kattoo takapaksi. Mennään kattoo. Se on tuhtipeli sielläkin, paljonko tosta irtoa ykyä? Ei sitä irtoa mitään, ei toi mikään tuhti oo. Parempi vois olla.
Otetaan suunnilleen, huutakaa ne, jotka uskoo, että tää voittaa! Onneksi meillä on nää ämyrit. Mokkari huudetusta! Näytäpä taas tää esimerkki! Ja sitten Oopperin vuoro! Oliko siellä rajoitin vastas? Ristus sen verran minäkin sylinterin päälle ymmärrän, että kun tuolla oli se lada ja minkä se toinen korolla oli, niin niistä ei tällä lailla kierrokset ottanut vastaan. Valmiina! On. Okei! Ja yleisö mukaan! 5, 4, 3, 2, 1, Anna mennä! Paksia ja vauhtia! Keskeytys! Ai jaa, kukas täällä nyt haastaa sitten? Ja kun aplodit siellä voittaneelle ladalle, joka harmillisesti joutui keskeyttämään kilpailun. Sehän laukee jo tohon rallaamiseen. Mulle! Akseliin! Mä olin viedä akseliin! Nostakaa vähän ladan perään! Ei varmaan nousu! Vie vähän! Kaikko! Ei ohjaa mun kohta! Nyt mä oon päässyt tänne saappikuski. Vie akseli palasia! 5, 4, 3, 2, 1! Sulla oli tosiaan menestyskäs tossa kilpailuveto, menit finaalissa vetämään Dudsoneiden 900 vastaan. Tää koneen alla ei ihan vissiin ole sitä, mitä ulkokuori antaa ymmärtää. Itse asiassa on ihan perus tonni 500 S, että siis tää on kylmän kankea vehje, mutta tää vie vaikka ladon, tiiäksä, jonkin pellolle jos haluaa, että tää on niin väkevä voimanmyllyn pesä, näitä aina aliarvostetaan, mutta siihen taas nähtiin miten käy, että Saab on suolesta.
No joo, me ollaan nyt täällä Riihimäellä Alaparkissa ja me ollaan saatu tähän niinku tämän Alaparkkiporukan tämän ihan perustajajäsenet tähän. Elikkä pillurallin kuninkaat. Mites Ristus tää teidän kulttuurin on näin lähtenyt liikenteeseen? En ainakaan missään kaupungissa nähnyt näin hienoa meininkiä. No, itse asiassa me ollaan oltu täällä jo monta vuotta takaperin jo aloitettiin tää toiminta ja tää nyt vaan sillä lähti pyörin, kun saatiin autot ja tässä sitä ollaan. Autojen jälkeen tartti saada naista. Niin joo, ja pillurallillahan sitä irtoa. Onko irrannut paljon pillurallinaista? No, Markus vasta. Jonkin verran. Ootteko te niinku ainoat täällä Riihimäen suunnassa, jotka pillurallia harrastaa vai onko täällä niinku laajemmaltikin? No, onhan täällä siis... Täällä on semmonen... Sanotaanko, että iltaisin joku 20 autoa ehkä liikenteessä yleensä. Mutta tää on tästä vuosien varrella hiipunut tää toiminta. Me koetaan elvyttää Alaparkilla tätä. Onko teillä jotain semmosia vanhoja legendaarisia pillurallikuskeja, jonka esimerkkejä te ootte seurannut? No itse asiassa ei, että ollaan ihan fiilistelypohjat lähety tähän. Tää on sun kaara. Tää on mun kerry ja tässä on kaikki mitä nuori mies tarvitsee. Että just tosiaan noin nopat ja on siellä itse asiassa supparikin takana, iskee melkein enemmän kuin noin äskeisissä kisoissa olleet autot. Että. No saakeli, mites onks tuolla monet mällit heitetty takapenkillä? En kommentoi kyllä täällä. Mitä te haluatte vielä sanoa tästä? Onko jotain, millä te haluatte syventää tätä teidän elintapaa tai elämäntapaa? Koska tää on mun mielestä ihan vitu hieno juttu. Ihan älytön elämän saavutus. Tänne kumminkin olette saanut ja kiteytettyä vähän elvytettyä tätä juttua. Miten voidaan jatkaa tätä? Ei tätä hurua.